Hello ja tervetuloa jälleen Katmin tuben pari. 4 vuotta sitten tuli sarja edellinen osa ja nyt unboxataan sarjan uusi tulokas, tänään julkaistu Super Smash Bros. Ultimate Limited Edition. Hello ja tervetuloa jälleen kameran tälle puolelle. Tosiaan tässä se nyt on Super Smash Bros. Ultimate pelin Limited Edition. Sarja edeltävä osa Wii Ulle oli tosiaan itsellä Wii Un kolmanneksi pelatuin peli heti Mario Makerin ja sitten Mario Kartin jälkeen. Tätä on odotettu todellakin vesikielellä. Ja nyt se on täällä. Tänään siis julkaisupäivä ja on tää kaunis tää laatikko. Nätti kuin sikaa pienen. Tätä mä ootan innolla, että pääsee testaamaan. Ja tosiaan Limited Editionin osti, eli tässä käsittääkseni pitäisi olla mukana peli totta kai, sitten on ohjain, GameCube-mallinen ja sitten USB-adapteri, mihin saa sitten noita GameCube-ohjaimia 4 kappaletta kiinni. Elikkä hyvä, että mä ajattelin, että tää samalla ratkaisee oman Switch-ohjain-ongelma, elikkä pystyy sitten GameCube-ohjaimia käyttämään muissakin peleissä, voi pelata muita party-pelejä. Mut sen suuremmitta puheitta ja aletaan aukaisee, että mitä tää boksi pitää sitten todella sisällään. En oo siis vielä spoilannut itseltäni mitään. Lähteeköhän tää nätisti? Teippi auki. Lähtee. Kohtuullisen nätisti. Elikkä en oo kattonut videoitakaan vielä, että mitä tää pitää sisällä. Tähän muuten jää ikävästi sormen jäljet tähän pahvipakkaukseen. Sille nyt ei voi tässä vaiheessa mitään. Elikkä täällä on itse peli nyt. On kyllä, on se kaunis. Artwork on kyllä hienoa. Tätä pitää päästä heti nyt illalla testailemaan. Elikkä itse peli. Mites me saadaan tästä, nostetaan koko kansi pois. Tässä ei sen ihmeellisempää oo. Ui. Täältä sitten. Ohjainadapteri, eli tää on käsittääkseni ihan samanlainen myyntipakkaus kuin mitä saa, jos erikseenkin ostaa. Se tulee tämmössä samanlaisessa Nintendon paketissa. Siellä on maininta Super Smash Bros. Ultimate. Onkohan tää jopa ihan prikulleen sama kuin mikä Wii Ullekin oli se ohjaajadapteri. Tietenkin tätä on vähän pakettia päivitetty tässä. Kampet taitaa olla aivan identtinen. Ja sitten tää itse peliohjain. Eli tuttu GameCubeilta. Ihan identtinen ohjain. Logo on ohjaimessa eri. Muutenpa taitaa olla Wii U, Switch, GameCube. Käy kaikille. Ja onks täällä enää... Laatikossa enää mitään. Ei täällä taida... No, kaivetaan nyt kun aloitettiin kaivamaan. Ei. Tyhjää täynnä loppulaatikko. Komea teksti, ready to fight. Ja sama sitten ranskaksi. Se oli siinä ja katsotaanpa sitten, miltä tää GameCube-ohjain näyttää. Täältä kun sais ohjaimen kaivettua. Pussia on ainakin. Jämäkät nappulat, niinku pitääkin GameCube-ohjaimessa. B, A, Y, X. Z on edelleen samanlainen kliksu kuin muistaakseni aina ennenkin. Otetaan tähän vielä malliksi. Ihan alkuperäinen GameCube-ohjain. Ei kyllä
äkkiseltä ei oo... Ei oo yhtään mitään eroa. Eli ihan samalla niinku alkuperäinenkin GameCube-ohjaa. Ja katsotaanpa vielä sitten tätä adapteria. Miltä se tämä näyttää? Täällä vielä joku kolisee. Adapterin käyttöohje. Hieno. Oliks ohjaimellekin? Ohjaimellekin on käyttöohje täällä. Mikäli joku semmosia tarvii. Ja sitten itse adapteri. Tää on ihan äkkisilmäyksellä samanlainen adapteri kuin mitä se Wii U:n vastaava. Elikkä tulee kahdella USBilla kiinni ja tuossa Switchissä on siinä telakka-asemassa on kaksi USB-porttia eessä, niin saa siihen kiinni ja johtokin näyttää ihan järkevän mittaiselta, elikkä ei ihan heti kiskase alas tuota itse konsolia. Tähän sitten saa GameCube-ohjaimen kiinni. Näin. Mitäpä tähän paljon muuta sanomaan. Ja tää on muuten yllättävän painava tää adapteri. Mä en tiedä mitä lyijyä sinne on sisälle pistetty. Sitten itse peli. Missä kohtaa tässä on toi? Rumasti vaan puukotetaan auki. Tää on tehty tämä peli pelaattavaksi. Se ei haittaa vaikka sen puukottas auki. Katsotaan, onko tää ohjeeton, kuten nämä nykypelit tuppaa olemaan. Noni, ja nyt sitten se suuri hetki aukastaan tää Super Smash Bros. Ultimate itse peli. Ja eikä varmaan ohjeita, vähän tuntuu kevyeltä. Tältä se sitten nämä nykypelit näyttää. Tässä ei tää vaan yksi irto lipare ja sitten on tää peli. Ja pelikasetti tietenkin. Nää on vähän pettymyksiä nää, kun näissä ei minkään valtakunnan ohjeita oo, mutta tämmösiä nää nykyään pelit on. Mut hieno pakkaus, hintaa kerty 99€ tälleen ja ennakkotilaus on tehty 7 kuukautta sitten toukokuussa tälle Limited Editionille. Nyt sitten vaan äkkiä kaverit kylään viikonlopuksi ja testaamaan miltä Super Smash Bros. Ultimate näyttää. Mut kiitoksia tästä. Tätä täytyy päästä heti testaan, sillä tää aikaisempi versio Wii U:lle, tai versio ja versio, sarjan aikaisempi osa oli todella kova, niin nyt sitten tätä uuttakin testailemaan. Kiitoksia tästä ja jatketaan sitten seuraavien Cadmintube-videoiden parissa. Se on moro!